Moikka! Otetaan tähän väliin vähän erilaista maisemaa ja tällä videolla katsotaankin, millaista oli matkustaa täältä Bangkokista potkurikoneella Trattiin. Sieltä jatketaan ensin Koh Changille ja Koh Makille. Tervetuloa videolle mukaan! Lähtöselvitys onnistui kivasti automaatilla, jonka jälkeen laukut pystyy jättämään ilman minkäänlaista jonottamista. Tämä Bangkokin Suvarnabhumin lentokenttä on iso, mutta kaikki täällä tuntuu sujuvan mukavasti. Tästä sitten turvatarkastukseen ja kotimaan terminaalin puolelle. Trattiin lentää vain Bangkok Airways 2 kertaa päivässä. Yhtiö myös omistaa kyseisen lentokentän. Täytyy sanoa, että hieman jännitti tuleva lentomatka, sillä en ole niin innoissaan lentämisestä ja kone oli pienin, missä olen koskaan lentänyt. Ensin bussiin ja sitten tästä kohti tätä ATR-72 potkurikonetta. Please keep your carry-on items in your head compartment or to the seat in front of you. Ja sitten menoksi. Varsin mukavasti mennyt tää lento, mitä me ollaan parikymmentä minuuttia tultu, kerittiin just syömään ja kahvit ja kohta alkaakin laskeutua. Siis tosi kivasti. Onhan tää pieni, mutta tää on siis ihan täynnä. Käännetään tonne toiseen suuntaan. Tällaista täällä. Ja ulkona näyttää tolta. Lentoaika oli reilu puoli tuntia. Sanotaanko niin, että alas tultiin aika vauhdilla. Tässä ohitetaan terminaalirakennus ja laskeutumisen jälkeen rullailtiin kiitorata takaisin tänne päähän. Päivän ensimmäinen lento Tratin lentokentällä perille. Päivän toinen lento saapuu noin 4-5 tunnin päästä. Ulos kun päästään tätä koneesta, niin olisiko tässä hienoin lentokenttäkuljetus ikinä? Vai mitä oot mieltä? Terminaalirakennus on tällainen ulkoilmarakennus ja arvaatko, onko matkatavarahihnoja? No ei ole, vaan laukut tuodaan suoraan kärryillä tähän. Kätevää. Tästä terminaalimyyntipisteestä ostettiin kyyti hotellille. Kentältä Lauttasatamaa on noin 15 minuutin ajomatka. Lauttamatka Koh Changille kestää noin 45 minuuttia. Lautta on todella iso ja ylätasanteella on pari myyntipistettä, mistä sai ostettua vaikkapa smoothiet. Perille hotellille ehdittiin vielä valoisaan aikaan ja illalla oli mukava katsoa auringonlaskua. Myös Thaimaassa hyvin perinteinen tulishow-esitys oli tarjolla heti ensimmäisenä iltana.
Koh Chang oli kokonaan meille uusi kohde. Valittiin hotelli, joka sijaitsi rannalla tässä kohtaa saarta. Täällä oli tosi rauhallista ja kaunista. Tälle aamusta, niin kun tuo aurinko nousee tuolta, niin mukavasti varjossa tää ranta, niin tässä on mukava käydä kävelyllä. Noin 3 kilometriä vähän reilu tulee, kun menee ees taas. Hotelli oli lähellä pääkatua ja siellä oli runsaasti todella hyviä ravintoloita. Tässä hotellin ranta-aluetta aamupalan jälkeen ja tässä puolestaan toinen allasalue. Hotellin sijainti oli kyllä tosi hyvä. Tässä vielä tätä pääkatua ja myös näistä katuruokakärryistä sai tosi hyvää ruokaa. Ja jälkiruoksi pannukakkua. Nämä on kyllä ihan superhyviä. Pitäisi varmaan joskus kotonakin yrittää tehdä vastaavia. Tällä pääkadulla kulkee tällaiset lava-autotaksit, joilla pääsee kätevästi liikkumaan paikasta toiseen tämän pääkadun varrella. Hypättiin taksin kyytiin ja lähdettiin katsomaan vähän, että miltä muualla päin saarta näyttää. Tämä ranta, missä käytiin kävelemässä, näyttää ihan kivalta, mutta tykkäsin enemmän meidän hotellin rannasta, joka oli paljon rauhallisempi. Koh Changilla melko varmasti näet myös norsuja. Vaihdettiin rantaa lyhyen kävelymatkan päähän ja täällä oli mukavan rauhallista. Näin se vaan pimeä tulee nopeasti. Samalla kyydillä takaisin hotellille ja aamusta jatketaan matkaa Koh Makille. Ehdottomasti kannattaa viipyä Koh Changilla pidempään. Tässä vielä aamun kävelymaisemia. Seuraavaksi siirrytään saaren eteläosaan ja täältä jatketaan matkaa laivalla Koh Makille. Koh Chang on iso saari ja korkeuserot ovat suuret. Aivan kuin jossain alppiteillä olisi välillä ollut, kun tänne etelään päin ajettiin. Tässä ollaan perillä ja vaikka matka oli ostettu jo etukäteen, niin tässä toimistossa käytiin vielä hakemassa liput ja tarrat, jotka liimataan paitaan kiinni. Tästä alkaa laituri ja tämä laituri on siis todella pitkä, eli pitkä kävelymatka luvassa. Matkan varrella on paljon myymälöitä ja ravintoloita. Tässä näkyy hyvin laituri, eli tuolta oikealta koko matka tänne kärkeen saakka. Tosin tästä palattiin vielä jonkin matkaa takaisinkin päin. Tätä väliä liikennöi katamaraani. Kyyti oli tosi tasaista ja matka kesti noin tunnin. Ja sitten ollaankin perillä. Hotellilta oltiin satamassa vastassa ja tästä on vain lyhyt automatka hotellille. Saari on tosi pieni. Ollaan perillä täällä Koh Makilla. Tuossa matkan varrella Mika luki arvosteluja tästä hotellista, että jossain bungalovissa on puu kylppärissä ja sieltä voi jotain hämähäkkejä tulla sisälle. Ja oliko joku käärmekin mainittu, niin näitä bungaloveja ehkä 10, niin just siinä meidän bungalovissa on sitten tämä kyseinen puu.
Mutta ei se mitään, me saatiin vaihdettua tää, niin tää vaikuttaa nyt ihan kivalta. Tollasta on tuolla toisessa suunnassa ranta on niinku tossa aika lähellä. Se puu oli siis suurin piirtein tämän kokoinen. Tää Kohmakko on kyllä tosi rauhallinen saari. Löytyy varmasti rannalta semmonen paikka, missä ei ole muita. Mukava käydä täälläkin aamukävelyllä. Se meidän resortti on nyt tuolla vastarannalla tuolla. Kivan näköistä. Hotellin vieressä niin sanotusti pääkadulla oli mukavia pieniä ravintoloita ja täällä tuli syötyä ehkä tulisin ruoka ikinä. Täällä on myös todella paljon koiria. Ne on kilttejä, mutta vähän väliä heillä on joku päivystysoperaatio menossa. Tästä hotellilta kun kävelee saaren toiselle puolelle, siellä on Coco Cape Resort. Käytiin täällä ensin päivällä kävelyllä ja kovin tuulista oli täällä puolella saarta. Tämän resortin rannalla on pitkä laituri ja laiturin päässä on baari. Jos ei majoitu tässä resortissa, niin laiturille on sisäänpääsymaksu. Käytiin täällä toisena iltana viettämässä iltaa. Tänään jatketaan matkaa, iltalento Bangkokiin. Tuosta vastapäätä, niin tuossa on tällainen resortti. Jäänyt selkeästi vähän niin kuin autioksi. Mutta on ollut joskus hienolla paikalla nimittäin. Tästä on tällaiset maisemat suoraan tänne merelle. Sitten matka jatkuu ja saatiin kyyti hotellilta satamaan. Täälläkin olisi voinut viettää pidemmän ajan, joten joskus täytyi palata tänne. Jälleen katamaraanikyyti luvassa ja nyt suunnataan suoraan mantereelle. Matka kesti noin tunnin ja kyyti oli tasaista aalloista huolimatta. Nyt ollaan perillä täällä mantereella ja aivan valtavan pitkän laiturin päässä, minne pääsee myös autolla ajamaan. Tästä hypättiin tällaisen avokärryn kyytiin, joka vei laiturin toiseen päähän ja siitä vielä hetken matkaa jonkinlaiselle asemalle, mistä vaihdettiin minibussin kyytiin. Tästä sitten seuraavaksi noin 50 kilometrin matka kohti Tratin lentokenttää. Tämä lautta-aikataulu on aikataulutettu lähtevien lentoaikataulujen mukaan. Lähtöselvitystä ei ole vaikea löytää, sillä niitähän on vain yksi. Ja tässä perinteiseen tyyliin lennon ja aikataulun ilmoittaminen. Turvatarkastuksen jälkeen odotellaan tässä lähtöaulassa, että päästään koneeseen. Matkatavarat siinä jo meneekin ja täysin aikataulussa päästiin lähtemään. Lento sujuu jälleen oikein mukavasti. Seuraava yö oltiin vain noin 10 minuutin ajomatkan päässä Bangkokin lentokentältä, sillä seuraavana päivänä ja seuraavassa videossa jatketaan kohti Vietnamia. Tällainen video tällä kertaa.